Tervehdys taas lapsukaiset, te saatatte kysyä, Jusu, miksi eilen ei tullut videota? Koska ajan, ajan rakenne on, voi lintu, hei, tämä kuusipää ei halua olla turpa kiinni. Päästä irti! Sun pitää päästää irti, että sä voit hypätä irti sormesta. Saatatte kysyä, Josu, mihin daily uppaus katosi? Mulla tuli kyllä vähän kusatettu fiilis, nimittäin heräsin ja olo oli, kun olisin juonut viinapullon ykkösellä 30 minuuttiin, vaikka olin juonut vain kahvia ja vettä. Että vähän on tommonen kusatettu fiilis, että miksi on krapula fiilis, vaikka en oo edes juonut mitään. Et kenen... Tuirea idea tää oli. Kaikkien onneksi minä olen lapsena syönyt paljon lunta, mikä tarkoittaa, että mun keho on joutunut valmistamaan ihan absoluuttisesti uskomattoman vastustuskyvyn, että mä en olisi kuollut niihin miljooniin pöpöihin, mitä mä olen elämäni aikana vetänyt naamariin. Otin semmoset viiden tunnin päikkerit ja nyt olo on ihan ok. Tänään me tuodaan takaisin jotain, mitä on pyydetty paljon. Koska mä olen semmonen ehkä enemmän autisti kuin artisti. Mä kysyin mun Instagramissa, joka on tässä, käykö, seuraamassa mua. Niin mä kysyin, että mitä me piirretään. Ja nyt me piirretään, mitä te pyysitte, että mä piirrän. Ensimmäisenä joku pyysi, että me piirretään Anttu Boy, Joten me etitään nyt. Tässä on täydellinen kuva Anttuboista, joten nyt me lähdetään rekrieittamaan tota. Anttuboiltahan tulee tuolta noin tommonen käsi. Anttuboilla on aika pieni peukalo, täytyy sanoa. Olikohan siinä joku sanonta pienistä peukaloista? Mun mielestä ainakin siis pienistä käsistä oli. Anttuboin kaunis keskisormi. Katsokaa nyt, täällä on vaan tämmösiä retardeita. Te toivoisitte, että te pystyttäisitte kesyttämään lintuja yhtä hyvin. Kyllä hökäli. Juu, siinä on Anttuboin käsi. Miksi te ootte kaikki mun keittopupissa? Täällä on vittu vitti lintua mun keittopupissa. Pitää ihan vammaisia. Varsinkin sinä. Mä luulen, että 50 prosenttia mun naiskatsoista, itse ei 50, ainakin 99 prosenttia mun naiskatsoista haluaisi suudella tätä miestä. Lähdetään tekemään Anttu poille partaa. Tässä niin siis nyt oikeasti surullisinta on se, että mä oikeasti niin yritän. Tää on mun paras yritys. Mä halusin joskus lapsena oppia piirtämään, mutta mä en ikinä oppinut piirtämään. Siinä, siinä on Anttu Boy 99. Tässä on, tässä on niinku se alkuperäinen kuva. Ja tässä on Anttu. Kyllä mä sanoisin, että kyllä se nyt aika lähellä on. Joku ehdotti, että piirrä Alisa autoilemassa. Alisa ajaisi salee semmoselle, sanoin kuplavolkkari. Oletteko miettinyt, että jos te pyydätte lasta piirtään talon, niin se piirtää siihen aina savupiipun, vaikka ei kauhean monessa talossa enää edes ole savupiippua. Sillä on tällä hetkellä mustat hiukset, siniset silmät. Alisalla on oikeasti kissankorvat, ne on vaan yleensä piilossa, kun me kuvataan koska Alisa on kissa. Siinä on, itse asiassa me voisin kyllä lisää tonne vielä. Siinä on Alisan auto. Okei, okay. no tota, seuraava. ES-tölkki. Aika moni on pyytänyt es sää Tänään kun heräsin ja oksetti, niin menin välittömästi hakemaan es niin tuli vähän parempi fiilis. Tiesittekö, että sille kun miettii, niin tota, mä oon ainoastaan hyvä kusemaan asioita, niin sit mä oon tehnyt asioiden kusemisesta mun työn. Ja ihmiset voi nauraa mulle. Ja siinä olemme onnistuneesti piirtäneet eas Tölkin. Seuraava. Donald Trump. Tää voisi olla aika <coughs> hyvä. Huukko, se huukko Trumpi tekee niitä muuja. Okei, okay, tässä on meidän alkuperäinen kuva. Mä nyt tästä tekemään. Tiedättekö te mikä on huvittava havainto? Päivää ennen kuin Trumpin vaalit oli ja Trumpi voitti, niin kaikissa suomalaisissa medioissa kirjoitettiin, että Hillary voittaa... 99 prosentin mahdollisuudella Trumpi voitti. Tänä vuonna on uudet vaalit, niin mä oon nähnyt ihan täsmälleen samanlaisia kirjoituksia kuin viime vuonna. Jos se voittaa taas, niin mä kyllä vittu nauran, kun et suomalaiset lehdet on sitten jo kaksi vuotta putkeen väittänyt, että hullu Trumpi ei voi voittaa ja voittaa silti. Toimittajat, menkää oikeisiin töihin. Mun lempari varmaan oli, kun Trumpi sanoi, että China. Tai sit kun se sanoi, että ping, bing, bong. Ping, bing, bong, bong, ping, bing, bing. You know what that is, right? Se oli hyvä vaalipuhe. Bing, bing, bong. Siinä on alkuperäinen. Siinä on Donald T. Trump man. Donald T. Trump man. Arsi. Siinä on meidän Ari. Käykää kaikki kommentoimaan tänne Arsin uusimpaan kuvaan, että kannattaisiko poistaa kulli näkyy. Käykää, joka ikinen käy kommentoimassa Arsin uusimpaan ikään kuvaan, kannattaisiko poistaa kulli näkyy. Suurin piirtein tolleen Ari hiukset menee. Ari, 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 Ari. Ari, Ari Tanner. Ari, Ari, mitä sinulle, Ari kuuluu? Ari. Ari. Huhu, Ari Tanner. Ari. Siinä on Ari Tanner. Joo. Näin me olemme onnistuneesti piirtäneet Ari Tantereen. Jos te ette tykkää tästä videosta ja tilaa mun kanavaa, kaikki teistä saa kiveskiertymän. Huomenna tulee kokkivideota, ehkä. Hei hei. Hei hei. Hei hei.